No niin ja morjesta vaan kaikille ja tarkoitan teille uutta pyörätä. Tässä videossa pelataan kerran FIFA 22 ja tänään me tullaan pelaamaan Footdraftia. Ja tänään mä keksin tämmösen, onks tää en keksinyt, mä otin tämän toiselta YouTube-täältä englantilaiselta. Niin tämmönen, että Footdraft, mutta saa vaan valita yhden pelaajan per klubi, per joukkue, mikä ikinä. Eli siis hyvin yksinkertaisesti, jos ensimmäisestä valinnasta tulee vaikka Manchester Cityn pelaaja, mä otan sen, mä en saa enää valita Manchester Cityn pelaajia. Ja jos joskin vaiheessa tapahtuu oikeasti niin, että mitään, on niinku 5 pelaajaa, ja kaikki, mulla on jo yksi, niin sit mä voin ottaa sen huonomman ratingin ja semmosen, sit mä en saa käyttää sitä. Tai sitten jos mä otan sen parhaimman, mutta mun tässä niinku käyttää vaan yhtä silleen, niinku tota, se, jompikumpi niistä pitää olla reserveissä, jos ymmärrätte. Mennään tosiaan tekemään draftia, koska mulla ei oikeastaan ollut mitään muuta tälle päivälle. Ja tota, joo, mä otin tän nyt tosiaan brittinäiseltä, tai englantilaiselta, en mä tiedä mikä maa, Yhdysvalloista, en mä tiedä. Niin kuitenkin, tota, eri ulkomaalaiselta YouTubettajalta suoraan pöllin tämän. Mä ajattelin, että se on hyvä tota, idea, ja mun mielestä Suomessa ei tämmöistä tehty vielä. Eli tota, vaan yksi pelaaja per klubi. Ja tota, täältä tulee, tää on totta kai silleen niinku vapaa valinta. Ja voi esimerkiksi miettiä silleen, että ehkä ei ole fiksuta ottaa esimerkiksi Gabriel Jesusta, koska Cityllä on paljon parempia pelaajia. Eli mä mietin, että olisiko Van Dijk. Koska Liverpoolilla, niillä on hyviä paljon, mutta tota, tää on silleen parhaimmistoa, että Salah voisi olla hyvä, mut en tiedä. No otetaan Van Dijk, eli nyt ei tosiaan saada enää ottaa Liverpoolista pelaajia, ellei nyt oo, niin. Katsotaan. ST:ksi tulee jälleen kerran pieni jeder, kun äskenkin. Ja esimerkiksi, no tämmöisissä on sitten asiaan eri juttu, jos on tämmönen niinku liiga. Se ei tarkoita sitä, jos mä otan nyt tämän, niin se ei tarkoita, että me ei saada ottaa yhtään lalliikapelaajaa, vaan me ei saada ottaa yhtään tota, lalliika tota, herrakorttia. Mun mielestä niitä ei oo kyllä enempää. En mä kyllä varmaan ota sitä. Mä otan ehkä Haalandin tästä. Ja otan Haalandin, vaikka ehkä Lukaku olisi fiksumpi, mutta ihan sama. Ja esimerkiksi, jos tästä otetaan tämä Icon Mohamed Cebatsio, me ei saada enää ottaa toista ikonia ei saa enää valita. Mä otan kyllä tästä Baccio, ja tää on kyllä kovan näköinen kortti. Tätä, siis toi balans häiritsee kun balans, ja sit balans on hyvä, mutta agility on huono tai toisin päin. Mun häiritsee se. Ja ball control 7, kova dribbling. Mutta tota, otetaan Baccio. Tuossa ei saada enää ottaa ikoneita. Se on tän myöskin idea. Ja sitten Kämina. Okei, me saadaan ottaa kyllä tästä kaikki muut paitsi Royce. Royce menisi kyllä aika täydellisesti, mutta ei saada ottaa. Se on tän pelin idea. Mä otan varmaan Lucas Mouran, se on aika banger. Bangeri kortti kyllä, tykkään tosi paljon. Ehkä myös pitäisi ehkä ottaa semmosia esimerkiksi Ranskaa, koska Ranska on aika yleinen maana. Ja Kutin jo saa muuten vihreän linkin. Ja mä veikkaan, että muita hyviä Aston Villan pelaajia ei ole, niin tota, kyllä me tää Kutin jo otetaan ja saamme tosiaan vihreän linkin tuohon tota, Lucas Mouraan, toi kelpaa mulle. Oikein mainiosti. Otetaan tän tänne vasemmalle sit vähän. En mä tiedä. Katsotaan. Tänne. En mä tiedä. En mä oikeesti tiedä. Declan Rice. Tästä on kaikki muuten vapaita valintoja. Mutta Declan Rice, se olisi kyllä paras näistä. Adams. Joo, kyllä me tää Rice otetaan tästä. Otetaan Rice. Eli nyt ei tosiaan saada enää käyttää West Haminkään pelaajia. Ja täältä tulee, ei ketään. Otetaan aika Dakosta, koska tota, me voitais periaatteessa joskin vaiheessa voisi tulla tähän käyttöönkin, koska me voidaan muuttaa noi valiokapelaajat vasemmalle, ja sitten jos me saadaan Camix ja CDMX, tota Rans, eikö Bundesligaan, ehkä. Mutta ei tosiaan yksään ketään muutakaan ollut, niin tehdään noin. Ja sitten seuraava, oi, N'Golo Kante, ja onneksi meillä ei ole Chelseain pelaajia. Saadaan kuitenkin parhain. Ehkä hyvä, ettei muuten ottu sitä Lukakua. Hyvä, hemmetin hyvä juttu, koska muuten me ei ole saatu ottaa tää kanttia, vaan maistu ottaisimme minun vaikka Normanin tai Adamsin. Mutta jes, saadaan pelin ehkä parhaimpia CDMiä. Ehkä joku Rudhulit on ehkä edellä, joku Michael Moments, mutta no joo. Tää oli vähän huonompi valinta, ei se oikeastaan mitään haittaa. Otetaan vaikka. Ei oikeastaan, mä oon ottamassa Kurtsavaa, mutta mä tajusin, että mä en todellakaan ota Kurtsavaa, koska tota, jos me saadaan esimerkiksi Mbappe tai Messi tai Neymar, niin me voidaan kuitenkin ottaa se vielä. Hyvä, että tässäkin pitää miettiä aika tarkasti. Noin.
Sitten vasenta topparia tänne vaikka sitten. No ei tuu pitää hyvää. Tää vaikka tälleen Jyn. Joo. Sitten maalivahiksi vaikka Ederson. Mun mielestä ei oo vieläkään. Joo, ei meillä ole vieläkään tota Cityn pelaaja. Eikä nytkään tämänkään jälkeen ole. Täältä tulisi Navas, Neuer. Se on siellä nää. Me otetaan varmaan vaan tää Neuer. Vai pitäisikö... No ei, Bayernista ei kyllä paljon hyviä pelaajia ihan oikeesti silleen. Joten otetaan vaan Neuer, koska rating. Eli ei tosiaan... Pitää myös pisää, niinku, pysyä kärryillä, että ei varmastikaan ota niinku, samoja joukkueita. Mun mielestä tässä ei oo vielä semmoista, mikä meillä olisi jo ollut. Oblakkikaan ei oo. Otan Oblakki. Se menee kuitenkin tohon. Plus 3 kemistriä. Ja tohon... Ehkä ton Da Costan tilalle joku parempi. Okei, Sanchez meillä ei ole. Eiku on. Okei. Me ei saada ottaa Sanchezia, koska meillä on toi... Perhona on tota Lucas Moura siellä. Mutta meillähän ei ole... Joo, meillä ei ole kuitenkaan tota Arsenalia. Joten me voidaan ottaa Tierney. Eikä ole Bonnaakaan saatu muuten ottaa. Koska meillä oli jo West Hamin pelaaja. Voisi lähteä tälleen plus 12 kemistriä. Ja RB, eikö vaan joku ranskalainen RB? Siinä olisi muuten ollut se Klaus, mutta ilman sitä niin ei olisi saatu myöskään. Jos oltaisiin otettu Klaus, niin silloin meillä olisi tuota TR-näytä. Onpa vaikea puhua taas. Valker menee RBX, kyllä. Meillä ei ole vieläkään Cityn pelaaja nimittäin. Olisi veikannut, että tulisi melkein heti, mutta ei. Hernandeski, mullahan on toi Hernandez. Sif Inform oikeassa tiimissä RB:nä. Väärällä pelipaikalla. Se toimii ihan ok siellä, mutta otetaan kuitenkin Valker tästä ja pistää se tonne. Se on plus 7 kemistriä. Ja joo. Näyttää ihan mukavalta. Täältä ei saa ottaa esimerkiksi Juszczykia. Claude Mauritze saadaan ottaa, jos me halutaan. Jos niin halutaan, mutta no, otetaan vaan tää. Ei tää tosta Lillistä niin paljon hyviä muita kortteja oikeastaan ole. Ja no niin, Eriksenin. Mä en edes tiennytkään, että tää on saatavilla draftissa, mutta... Kun se vaan tuli randomisti silloin, kun te kaikki tiedätte, miten se tapahtui, miten tää niinku tuli. Niin, en oo täällä muuten pelannut, ja Brentford on semmonen joukku, että sitä nyt varmaan tuu toista kertaa. Joo, otan erikseen. Tää kortti on muistaakseni ihan maksimi päivittynyt. Ja huhuh. 88 pace, 93 dribbling, 91 shooting, 96 passing ja mukava physicality. Passing varmasti kovaa, ja dribblingissä kaikki muut on loistavaa, paitsi... Agility ja sekin on ihan ok. Ja tää kortti näyttää muutenkin ihan mukavalta. Se on myös parempi kuin Paccio, mutta harvoin kuin kemistri on vähän huono. Jos me vaan saatais tuon Haalandin tilalle joku ST, niin... No kukakohan sinne voisi mennä? Meillä on jo City, meillä on Chelsea, meillä on... Manusta. Ronaldo esimerkiksi, sitä meillä ei ole. Meillä vielä Manun pelaaja, niin... Ronaldo olisi ehkä ainoa oikeasti hyvä. Ferran Torres, meillä ei ole Barcelonaa vielä. Ja kyllä me varmaan tää otetaan nimittäin tästä. Joo. Oho. Mun ei pitää tehdä tolle. Ja eilenhän pelattiin Manchester City vastaan Real Madrid matsi. Muistaakseni päättyi 4-3 ja se oli kyllä ihan mielenkiintoista katteltavaa kyllä. Mä toivon, että City pääsee kyllä jatkoon ihan vastakin, koska... Joo. Taakka meunie. Ei. Anteeksi. Sori. Mä otin vahingossa saman... pelaaja, mutta onneksi et kauheasti vaikuta, mä voidaan pistää vaikka Meunier sitten reserveihin, että en varmastikaan käytä sitä. Tuo oli täysi vahinko. Mä sanoin, okei, okay, mä en ottamasta Unita, koska mä tiedän, että me ei saada ottaa sitä, koska meillä on Eriksen siellä. Jos mä sanoin, että no joo, ei tää kyllä erikoinen kortti ole, mutta kemistrin puolesta olisi parempi. Eikö ei muuten oiskaan. Tai olisi itteensä kemistri parempi, mutta se on paljon huonompi kortti kuin Haaland. Otan tästä vaikka Nunes. Mun mielestä meillä ei ole Nunes tuolta Benficasta pelaaja. Ei tainu olla. Ei saada ottaa Werneria, koska meillä on N'Golo Kante. Ei saada myöskään ottaa Witzelia, koska meillä on nyt 2 pelaajaa, mutta silti. Otan vaikka Ken Tonche. Joo, Ken Tonche. Se voisi mennä tänne plus 2 kemisterillä, mutta se on paljon huonompi kortti. Et ei mua niin paljon kiinnosta, koska se ei plussaa kenenkään mun kemisteriä paitsi omaa. Ja otan vaikka... Carlson, koska muistaakseni täällä oli aika mehevä toi Agility ja Balance. Jep, Agility 99 ja Balance 97. Muistin sen. Ja 2 viikaa valintaa. Täältä vaan toivotaan nyt sitä saakeli Ronaldoa. Siis se on oikeasti ainoa, mikä me tällä hetkellä halutaan. Ronaldo, ei oo mitään muuta.
Vaikka tämä tästä on ihan turhaa. Nyt Ronaldo, please. Ei. Aina nämä vikat valinnat on aina huonoja. Aina siis. Every day. Every day, every day. No. Nunets. Meillä nyt tässä tapahtuu vain yksi virhe. Ja se oli tosiaan se otin vahingossa Meunierin, kun piti ottaa joku muu, koska meillä oli Haaland jo. Mutta muuten, jos en ihan väärässä ole, niin meillä ei ole yhtäkään samasta klubista ketään, vaikka meillä on aika hyvin valioliigapelaajia myös, että se on vähän hämmentävä. Harko ei voida ottaa tätä Erikseniä suoraan avaukseen. Tämä on niinku parempi kortti kuin mikään näistä. Täältä hyökkäys päästä, paitsi Coutinho se ehkä on parempi. Mutta esim. Lucas Moura on paljon parempi ja Baggio parempi. Et joo, kyllä se voisi esimerkiksi tehdä silleen, että pistäisi Eriksen kämiksi, Baggio pois, Coutinho ST. Eikö sitä ei Baggio pois, vaan Haaland pois, Coutinho ST:ksi niinku tälleen tekisi. Tälleen esimerkiksi voisi toimia aika hyvin. Ja ehkä myös, koska nämä on vähän niinku silleen, ehkä vaihtaisi näin, koska tää on vähän enemmänkin silleen, tai niin laita, tää keskimmäinen. Joten tää olisi mun mielestä ihan hauska in-game laittaa, mutta Katsotaan nyt vielä, että mitä mä teen tän matsin aikana. Mut kommentoikaa alas, haluatteko nähdä lisää tämmösiä, ehkä vähän erilaisempia drafteja, haasteita. Et mun mielestä, tosiaan kuten sanoinkin, mä pöllin tän siis suoraan. Voin nyt vaan sen myöntää, että pöllin sen suoraan siis toiselta tubettajalta ulkomaalaiselta. Tätkällä nimeä en muista, mutta aika suosittu. Tosi suosittu sille, kun 200 niinku näytty kertaa sillä videolla, mikä tuli. Mikä mä niinku otin kopion siitä. En oikeastaan katsoa sitä videota, mä vaan etin, että jotakin twisti vinkkejä, jos on joku erilainen. Että ihan vaan nyt perusuttuja. Mut hei, lähdetään pelaamaan tällä toivottavasti enemmän kuin yksi matsi, mutta varmaan se päättyy siihen yhteen matsiin. Tai en tiedä. Täällä on Lucas Moura. Onks toi maksimi upgrade? En tiedä, mut hullu näköinen. Roberto Firmino, 3 kemistillä, 2 kemistillä, jotain tämmöstä. Fernandinho ja Sancho ja sit Roberto Firmino vähän silleen hämmentävät. Ei, et saa tosissas. Saken Ronaldo lähtee. No niin, se on siinä. Se on siinä, mä oikeesti tiedän, mulla ei jotenkin yhtään peli sujunut. Ei niinku yhtään. Onko se yllätys, että Fooddraftissa mulla ei koskaan suju videolla? Ei. No joo. Ei kukaan kumminkaan kato tänne asti, mä tiedän se, että ei kukaan kenne katoa tänne asti. Ihan sama miten nää menee, kaikki kattoo vaan noin draftin teot. Ainakin suurimmaksi osaksi. Kommentoikaa alas vaikka Toty Messi, jos tulit vaan menette tänne asti. Ja mulla on täällä 2 pakettia säästössä, mä en nyt jaksan tehdä mitään muita kuin noin 2. Eikä oikeastaan mulla, se ei pelkästään mun jaksamisesta ole kyse, vaan se, että mulla on kirjaimellisesti varmaan 4 kultapelaajaa mun klubissa. Ja 82 ja ylöspäin on varmaan 2. Tai 0. Tätä ollut nyt. STS CFX muuten on 5 000, että siitähän saa sen 5 000, eli jos saadaan vielä 2 semmoista tai jotain semmoista, niin voisi No täältä ei tule mitään, ei tule mitään. Juu, kaikki vaan tallennukseen. Ja tuo tuonne. Eikö missä viisteistä on tuolla? No joo, ihan sama. Ja gold-pakettia sitten seuraavaksi. Jos täältä tulee Toty Messi, niin mä lupaan mä Saksaa CDM Götze. Kramer. Ja sitten joo. Ei ollut mitään erikoista, sanotaanko näin. Sanotaanko näin, ja en avaa näitä taaskaan. Ja tämmönen video tällä kertaa. Ihan hauska twisti, mutta hän mulla ikinä nää pelit mene koskaan, kun kaikki sen tietää. Että mulle enää pelit koskaan suju. No hei, mä lopetan tämän videon nyt tähän, niin kiitos kun katsoit tämän videon, muistakaa painaa tykkää, sitä ja kommentoida, ei muuta. Nää seuraavan videon parissa, moikka, moi!